No niin, terve taas ja tänään mä näytän... Mikä meni vähän? Tänään mä näytän kuinka tehdä töitä flip-floppi Minecraftiin. Ja se ei vaadi mitään ihmeitä, eli sä vaan pistät tällä näin. Voitais nyt. Jep, just näin. Aina tortsit päihin tuohon, ja tuohon tuli. Ja nyt se vaihtaa se. Jos täällä olisi redstone tortsi, ja tossa redstone se on tietenkin päällä, koska toi on päällä. Tai siis sillä päällä. Tossa on niinku blokki välissä, jos ei tätä ole, niin se olisi sammunut. Ja sitten kun te painatte sitä buttonia, niin se sammuu, koska mä just näytän. Ja tällä tekniikalla voi tehdä tosiaan jotain valoja esim. Eli jos sä haluaisit, nää voi pilottaa maailmalla, jos haluaa oikeasti tehdä. Tänne vaan näyttää. Mä haluan, että mulla on valot päällä. Ja ne niinku menee päälle. Toi puttoni ei pidä olla tossa. Noin. Ja niitä aikoja pystyy sitten vielä säätää ja hidastaa. Jos niitä haluaa. Säädellä. Ei tässä muuta. Tämmönen. Tää ottakaa mulla ehdotuksia, miten mä osaan rakentaa, ja mä toteutan ne, jos mä osaan rakentaa ne, ja ne. Se on sitten tältä erää. Seuraavaan kertaan.